No niin. Ja sitten Tero ja Karppi. Olivat järjestäneet pikku yllätykseen. Lähdetään heittämään pari golfia. Tampereella Pirkkalaa. Meitä on tässä tämmönen aika hyvä Discord-edustus ja kuvaillaan kiesi. Katsotaan miten paljon saa ääniä. Mikkejä on 2. Ja hyvä on subjektiivista. Kyllä. Ei siinä. Lähdetään heittämään. Se on haulilini. Torella mitään haulia. Jaa, nyt vaan odotellaan, että meillä on lekalupaa ensimmäistä houliin. Ei vielä näy, kolmosella vasta ensimmäistä. Okei. Tietä pelitaktiikoiden miettimistä selkeästi tässä alussa. Kouvola hurja oli ottanut 2 houlia tänne tänään. Meillä on selkeä taktiikka. Lauri heittää hyvin ja mä heitän huonosti. Onko se sit yhteensä hyvin huonosti? Joo. Oh. Voi kattokaa tuota. Uhui, ui. Ei pidä. Ihan selvästi kokeilu, josko aikaisemminkin heittää Antsa. Me vai? No niin. Päästään näyttämään, miten tämä homma hoituu. Tuolla on myös hyökkäysreikä tuolta aukosta, mutta se on vähän rohkea. Heitetään. Sitten meni se Antsa. Siitä menee puoreen. Mä voin kokeilla sitä kämmenlinjaa. Nyt tulee kai sun doge. Mä tykkään kun ei. Niin mun on mehtävä. Joo. Me ei välttämättä tykkää sun. Joo, kämmenellä tuskin ihan koppaa saakka pääsee, mutta... No moi! Hello! Sä oot käynyt uimassa. Älä tappas sää, mutta tää ainakin saanut vähän. Mm. Mut on hyvä. Ei oo, kun heiti liikaa nokkapystyä. Unohan kaikki, mitä mä oon ikinä sanonut. Minä vähän meinasin. Herran jumala, paikallislinja. Varma. Ai tuolla eikö se lekaa neuvo sulle? Yritin tuota oikein puolesta auttaa. Se oli ihan hyvä. Ei. Me jätettiin vaan highlight-putti paikoille. Ilman muuta. Jos kerran videoidaan, niin pitää sitä saada hyvää matskua. Täällähän näitä on kiekkoja jo nousi. Kuka ei? Ja hauskaa jatkaa. Hauska vitsi. Sulla on vähän lähempää. Vähän. Otetaan. Mihin sulla meni? Mä olin tuohon puuhun, mutta tuli siitä takaisin. Mä en ehtinyt nähdä sitä. Se on elin. Se on parhaalla paikalla. Se on, no niin sieltähän me sit vedetään. Hyvä. Otetaanko me tuosta? Onko se meidän peli? No käys kattoo. Eikö sieltä ole suora linja? No, on siinä vähän se. Siellä mun mielestä jo. Tässä siis niin tai tästä.
Enpä laittanut sisse. Joo, mennään siihen. Ei näköjään. Montako paria meitä oli? Neli. Ai. Virkkala se ei ole tapana ja kampana. Ei ole väli. Mä voin yrittää kans. Ollaanko me? Joo, antaa mennä vaan. Hyvä leijappi, hyvä leijappi. Nyt uskaltaa runaa. Joo. Välimalli olisi ollut niinku täydellinen. Eka putti. Saa laittaa ylikin. Jai. Par frame. Aika todennäköinen par frame. Täällä on kiekkoja tällä korjalla heti niinku. On muuten hyvä 100% ringistä uudella putteja. No niin. Joo. Niin se oliks teillä ringin ulkopuolella se? Okei. Okay. No meillä oli sentään molemmat drivit ringissä. Joo. Ringissä olevan puuhun, mutta se ei riitä. Joo. Juuri ja juuri. Oh. Onko vikaa samalla? Sä et oo hoksanut, että mäkin oon insinööri silloin, kun me oon käyty pelaamaan. Nimenomaan. Ollapas. Nimenomaan. Olla. Piistillä. Pitää pysyä mahdollisimman kaukana. Mulla. Viime vuonna. MC puhuva pää. Semmonen yömyöhä kierros. Semmonen. Ei. Leka haluaa pitää ne. Ei niin totta. Se on 100% ringistä. Paitsi että te puttasitte just ringistä. Niin, ringistä meni sisään. Ei, kun se eka oli jo ringistä. Eikä ollut. Oltiin ulkona. Onko varma? On. Saa suorittaa. Joo. Mä en luota tohon lekaan vieläkään. Kaikki. Niin. Löytyy. Ei hyvin sä kokosin itses. Joo, mene. Pistä kuppi. Hei, fore väylä. Olispa kaikki syystä. Ai, tääkö oli fore väylä? Mulla käy yhtään forekiekkoa mukana. Se on loistava. Se oli melkein putillakin. Se oli niin loistava, että nyt mä voin vähän yritellä.
No otetaan, jos kerran sanotaan, että on foreväylä, niin kai se sit on. 540. Joo, nilkka ja olkapää ja kyynärpää ja... Täällä on hyvä. Päästi olisi mennyt kupille. Joo, kupille. Hyvä. Vasemmalla ei ole mitään, jos sinne menee oikealla on aina kiva. Joo. Joo, on. Oh. Me ollaan tuolla oikealla. Otitte maailman päälle. Joo, niin, oikealla on hyvä olla. Niin, siellä ei ole mitään. Tilaa, aina tilaa. Väylä. Vastaan, se ei ole hyvä olla. On. Ylivakaat kiekkoa se heittää. Kalleria tykkää. Next on the team. Eihän tää ois hauskaa, jos mä heittäis viimeisenä tohon niin kaapuun. No mä oon vähän jämistettiin. Kumpaa oikein vai vasemman puoleisen? Mun piti heittää fore. Toivoin, että heitään suomista. Ei, mut otan vaan. Nyt voi vähän hikoiluttaa, kun sun paukku äsken aiku plassi. Ylänyt fore vaan. Fore väylä. Mä en ikinä heittää tähän fore. Kato sieltä välistä. Ei tullu. Ei mennyt mando oikein. Oli. Aa, oli kaitsulle. Sitten ei kaikille kuitenkaan. Me heitettiin varmuuden vuoksi niin keskeltä, että nää ei kyllä keksi sellaista mandoa, mikä me oltais missattu. Siis mando on nytten puitten latva, että pitää mennä yli. Hetkinen, joo, tuolta. Joo, joku. Joku. Mitä sun tiedät? Eihän toi... Joo, siinä ne on. Mutta hei, aika tasalaatuista suorittamista. Oli hyvät parit. Kyllä. Nimenomaan pari kisassa pitää päästä molempia heittää. Se on tylsää, jos toinen vaan puttaa toinen avulla. No, semmois parikin tos, mä oon monesti ollut suhtaamassa. Muistakaa, että tää ei oo yksi sottia, ettei tarvitse yhtään vaan pikkasen paremmin kuin toinen. Että... No kyllä mä sanoin, että silloin kun me oltiin parikisasti, kyllä me heitettiin molemmat ja pitkälle OB:lle. Kops. Harvoin on parikisaa pelattu ohi kolme sekasväylästä. Harre Good. Oi, oi. Hienoa. Siellä oli joku rako sillä. Galleria approves. Jatkatteko tästä vai? Ei, kyllä mä toivottavasti. Ah, joo. Ei kato vielä tarpeeksi olivokaa tää mun mitariakseni, sen takia heittäin puukunet. Joo, mut se on ihan oikea peli. Se on hyvä, kun tietää, että kaveri heittää kuitenkin mukille. Niin. Se on joka tapauksessa. Niin. Joo, mut antaa PD. Minä ainakin otan. Hello. Fore väylä. Nyt voi runata. Ja logiikkikaan ei ole tarpeeksi alivakaa vielä. Aika pehmosta. Flexiä. Joo, sä oot tossa ja mä oon vissiin tuolla. Ootas mä katon vielä. Joo, tossa. Tää on ihan hyvä. Ringissä. Mehän päästiin putille.
Mutta pilliväylä laseri. Tuleeko sieltä vai täältä? Pilliväylä laseri. Tuleeko sieltä vai täältä? Lakkaa sieltä vaan. Meillä on tuolla nostolla. Toiset on tullut huutelemaan vieraisiin pöytiin. Helppo huudella, kun ollaan 4 metriä. Ei. Ne palaa tosissaan. Tää on mukaan tuon markkeli. Ehkä vähän ennenaikainen innostus. Ai ai. Hienosti. Helppo belli. Fore väylä. Onko se meidän peli? 26, 27. Joo. On, mutta ne taitaa olla vähän lähempänä. Eikö se on varmaan meidän peli? Vai? Me ollaan kyllä ihan selvästi ringissä, mutta... Ota kameraa vähän taaksepäin, että Lauri mahtuu kuvaan. Joo. Näkyy uusi putteri. Se oli kuulemma se, mikä se oli, Mr. Herkkuperse. Jeje. Hieno. Hieno paari. Sitten on meidän. Kuitenkin eka puuhun avauksella. Helppo peli. Hyvin toimii uudet putterit. Oliko tämäkin foreväylä? Tämä on foreväylä. Tarvitsetko siikaan täältä? Heitätkö sä ensin? Onko? Aa! Eipä se etuilla siellä. Mä vähän yllätyin kyllä nyt, mutta... 46. Laseri täysin. Valittiin tämmönen vähän vaikea. Lauri, Tero, Karppi ja... Aino Marko tätä pitkästi. Niin paitsi, että se ei mennyt se edellinen, ne vaan valehteli. Kato, kun oli hieno kikki. Kyllä. Just niin kuin mä ajattelin. Maapelin piiliksestä opittiin. Kyllä. Ja minigolfista. Ja tankkipelistä. Se on putilakaan. On. Mä ajattelin, että sä heitit liikkiä. Ei tarvinnut ottaa paineita. Smooth. Ei ollut holaja. Ei ollut. Ei kilahtanut. Mutta en mä kyllä luvannut tällä kertaa. Pitääkö munkin kokeilla nyt foreja, kun säkin heitit foreja? Oho. Kauhea alivakaa kiekko. Niin. Joo. Onko se me? Komia. En mäkään osaa heittää forea, mutta kun oli niin hyvä tuolla lekalla, niin oli ihan sama kokkeet. Hashtag pure gang! No niin. En heitä ikinä pure. Se oli sitten lupaus. Se on videolle tullut lupaus. Niin.
varjakko. Joo, ei lähellä. Ja taas musta vihko auki. Ei se huono musta. Ei ollut, ei. Mutta ei se holari ollut. No ei sillä ole. Tuo oli niin hieno stämppi, että olisi saanut mennä sisään kyllä. Manuaali stämppi. Joo. Ei ollut koneellisesti luotu. Niin. Just eilen sanoi, että lekalle pitäisi saada niitä sarkasmilekakiekkoja. Ei enää häviäisi. No hyvä. Mikä on sarkasmilekakiekko? Se olisi silloin yhdellä servulla sellainen hymiö, missä lekan naama tälleen. Tuolla on. Lähes, se on tuotu joskus tänne. Joo. Nyt on semmoinen, missä mulla on pellenaamari maalla. Joo. Oliko sulla Ari oranssi? En ole kyllä ihan varma. Taisi olla sininen tai pinkki tai ruskee ehkä. Kenen peli? Ei kun pitää. Joo, se oottahan tää nyt jo ainakin 4 metriä. Pitää nimenomaan olla. Pitää. Joo, se, toi on mun. Pitää nimenomaan olla. Kato kaukana tosta latesta, että se kuulee, kun me puhutaan. Niin sit se voi kuulla näin järkeä. Toi on nerokas. Kyllä. Hieno. Tuleeko Starframe? Pitää kilistellä ketjua. Tuli paineita. Niin, pitää kyllä kohti. No niin, katsotaan. Mokaako? Thank you. Ei! Sata rossaa riimu. Kyllä. Oserella. Kyllä. Se olisi kyllä kieltä, että olisi pestattuna tuolla ei korona kuusi. Olisi se jo vähän surullista. Sitäkin. Moro. Moro. Heppa. Sauta otti Tuomion jokerille, sillä heitettiin. Se oli Tuomion jokeri. Tuomo. Se on hyvin samantyyppinen, ei ihan noin epämuodostunut vielä se meikäläisen. Näytän vielä. Hyvin on muuttunut. Joo. Kalibroitu. Kyllä. Mä katsoin, että sä olit saanut jo sen toisen putterin olemaan. Täytyy vähän miettiä. Kaksi putteria rihmistä. Tässä on. No, mahtavat ne sun putterit, mä silloin puttailin niin siellä, siis ne vanhat. Niin ne mustat. Joo, silloin kun mä niillä puttailin, niin eikös tämä siis oli pakko tuolla putata hyssessä. Vähän vasemmalla. Kun se kääntää muuten yli. Se voisi ehkä putissa. Tuollahan tuonnekin. Tuolla noin. Sama vika kyllä mulla. Se on meidän lähtö vissiin vieläkin. Joo, kyllä. Mitäs täällä tapahtuu? Tää menee vasemmalle ja Honori Ari. On kunnia olla täällä. Se niin kuin on. Tuolla näkyy. Siinä on vähän semmoinen nopea rinne lähtee, se on oikeastaan nyt riski. Joo. Mä aika matala kun laskeutus sen korin. Kun riine. Niin. Onko holari tappi? Mä en anna ikinä. Tähän ei kannata aika vaikea. Olipas tiukka. Vähän tiukka. Kori näkyy toita. Joo. Mieluummin tonne takamehtään tonne. Sieltä pääsee putataan. Hakametta. Hakametta. Saanko mä vielä vaihtaa kiekki? Saa. Joo. Heitä 3 kerralla.
Ui. Joo. Se on sinne. Kaitsupaino. Ah, niin se oli. Olisit sanonut vähän tarkemmin. No. Uudella putterilla. Sä kuvasit kannen sitä varten, kun heität holaremmin. Joo, totta kai. No siellähän se on. Ei, siis ei ollutkaan ihan niin vakaa, mutta... Kuka täällä, että on kaulan neuvo? Siis sanottiin, että tuonne taakse mehtää kannattaa heittää. Mutta edelleen vielä tolleen niinku 5 metriä tonne sektorin vasemmalle. Ja onko sä täällä radalla? Niin. Kotirata ihan selvä. Kotiheittäjä. Katteli meikäläiset sit linjaa vähän liikaa. Oli aika hyvä. Siinä on jo yritys. Moi. Joo. Moi moi. Ihan parempi. Komia. Pakko sinne yhdessä heitä sen tähän. Joo. Niin ei, toi ei vissi ollut se takametta myöskään. Tää on keväällä hauska tää rinne. Ei oo paljon mutane. Ei varmasti. No on sen yksilön puoli. Joka ikin kiekko, mikä tulee tuohon päälle, niin pysähtyy siihen. Itse asiassa on poikkeus tähän sääntöön. Onko kaveri draivas ihan täydet tässä mitarilla? Tai se on enemmän jänkki. Se on tätä rinnettä päin. Sitten se on hävistä. Siis se peittyi sinne mutaan. Joo. Oh. Varmaan me. Joo. Ui, kun lähti leveen. Ei se mitään. Kiitos. Vähän häiritsee noi oksat tossa. Käy. Paitsulla on sit tosta, että alas. Kyllä me jätetään tästä kokeilla. Se on liian helppo. Otatko sä ensin vai otanko mä? Ei, tän vaan sulla on mua tatsi sen päälle. Leijuppi. Hyvä lähäri. Leika voi ajaa. Niin mä sanoin, että leka voi ajaa. Vähän on mehu. Kahden päällä, 3 päällä jäljellä. Joo. Mutta onhan tässä jo heitettykin, monta heittua. Pää heittänyt. Eikä oo ees 30 lämmintä. Juu. Niin, nimenomaan. Hä. Vai tuomaan niin tokkinen.
Eikä sanonut, kun kysyä tai mistä kohtaa. Näillä pelattu. Mä oon ymmärtänyt, että siihen pyritään. Kyllä. Täällä pelataan tänään näköjään vankilasäännöillä. Aina. Se on. Vai mitä Elina? Tänään on vankilasäännöt. Joo. Onko meillä porttiväylä? Mut kumpi se on vankilasäännöissä, jos tekee jotain tyhmää, niin tiputtaako saippua vai ottaako sänkistä? Jaa. Mä veikkaan, että jälkimmäinen johtaa siihen toiseen kyllä, joka tapauksessa. Harvemmin on saippua mukana Fribardalla. Täh, eikö sulla saippua mukana? Eli Arja, Ilina 3. Ei. Joo, joo. Härmä ja Late 3. Joo. Kyllä ihan ne tulos siihen tähän. Joo. Oliko meillä ainoa pyörä? No joo, sillä mä en ei. Kalava, mikä toi? Team Kala. Team Kala, sitten Team Kaitsu. Joidan. Sitten Arja, Elina ja Mikaela. Mä jätin sen pois ja sitten mulla jäisi koko mies. Mutta muuten näkään yksi kiekko. Hän nyt on pakko sanoa Arja, kun se reikos. Saanko mä oon jatkunut? Pakko tässä on reppis näyttää nyt silleen aika priimalta. Kyllä. Se on aika jeppis. Hetkinen. Eli toi koivu, mikä näkyy tuolla perässä, niin sen jälkeen on OB. Kö? No ei OB. Metarajan takana. Okei. Lisättyy joku autti. Joo. Rikomaan se siellä aina ollut. Jaa, niin kuin on se takana on autti kyllä. Joo. Ei lähelläkään. Näittekö sitä tuon kauko-ohjauksen? Kyllä, kauko-ohjauksen. Kyllä. Tik. Kato, ei, se otti sit taas ylöspäin. Joo, vähän nyt nosteita ja lasku. Joo. Varmaan pelataan mästäruskisointiilta, se on tuo pustalla. Onko se meidän vai? Meijan. Tei, joo. Ei, kun ei ole meidän vielä. Ei ole meidän vielä. Hieno. Joo. Ei, ai, ai. Vähän aikaa kesästä tuot metsästä on vaikea mennä läpi alkuvuorossa, sieltä on hyvä. Nyt se on aika tuuhe. Pistä sisään vaan. Kilometrin päässä. Joo, anna mennä. Hyvän näköinen laseri vielä. Joo. Oi, oi. Hetken näyttää meni vielä. Avasi. Mulla meni mando ohi, mutta sulla ei välttämättä mennyt vielä mandoa. Sitä ei sit kauan etitä. Ei tarvitse, kun se on keskellä väylä. Ai miten oli? No, se mando. Mando pelattu. Kyllä. Nyt ei oo mitään paineita. Ihan sama minkälaisen heittää. Se on just tuolla puskan reunalla, sieltä saa hyvin.
nyt sen mukilla helppo pörä. Niin kuin mä sanoin, että ihan sama miten pelaa, kun se pelaatti jo tuonne väylälle. Landing spot olisi ollut tosi kiva, mutta jos mun toinen heitti läpi ja toinen, niin voidaan katsoa mun avaus ja sun laskeutuminen. Joo, käy. Sehän on teidän pari ultimaattinen best shot. Niin. Kyllä. Katsotaas, missä sä oot. Pääsisikö sieltä vielä ottaa? Meillä on toinen vaihtoehto, jos tästä ei pääse silleen järkevästi läpi, niin toinen vaihtoehto ottaa mun heittoja. On se yli jo. No, riippuu, että mistä kulmasta. Ei se ole piirretty sitä viivaa, niin Empi, jos tästä lähtee kolmas heitto, niin se on helppo liittyä tosta. Täällä on troppari, niin tästä lähtee heitto. Mäkä. Eli oliko tää nyt sitten tiukka oikein? Vasen. Tästä on aika siis tosi vaikea nyt mennä tuonne korille, kun on noin lehdet puissa, mutta... Niin läpi. Niin. Okei, hold my beer. Joo, eikä hyvä, että tämä väylä varmaan loppui. Oikein. Joo, vasemmalle. Aikalaan 90 astetta. Vähän tiukka. Oli vähän liian tiukka. Pääsette seuraavalla väylällä ohitte. Joo, hyvä. Siitä skipillä vielä. No, että se ei niinkos mikään. No, niinku ajatuksen tasolla. Jep. Mä vähän. Jaha, mulla olisi tässä, mistä keväällä olisi pirun hyvä linja mukille. Oispa kevät. Korjaus niinku suoraan tuolla. Oliko se niin paljon siellä? Tässä on vähän näkää. Joo, tuolla joo. On sinne vielä aika pitkästi. Täällä pitkin pääsee paaria, koska voisi ehkä jotain sanjaa yrittää. Se on niinku tuolla. Tuolta kyllä ehkä voisi korkeat tulla. Mä kyllä vielä riittääks mistä heittää. Aika vaikea tuolla väylää. Oh. Joo, tuolta laas. Heitä vaan, jos tuntuu sille. Mikä kiekko sun pitäis olla? Onko oikein vakaa? Onko larasen? Mene härmätitani. No titani vois kyllä toimii. Kyllä mä joskus heittelen. Mulla on tämmönen väliä. 28. Päästään tällä väylällä neuvon. Joo. Ei, kun lähti maassa. Joo. Oli se Lauri lempikiekko sitten, että... Mä oon yhdessä Kevin Toltin koittaa mun pörryltä midaria, niin ei se kentele lampeen. Joo vai ei? Ei oo. Tuonne väylälle. Sieltä pääsee kori. Heitin jo. Joulu on taas, joulu on taas. Joo. Joo, siinä on mun se toinen heitto. Voi olla, että tämä meni ehkä ihan hituisen pitkäksi, mutta... Joo, oli se parempi kuin mun. Lauri. Joo. Hyvä uksi. Joo. Vahva. Olisiko ollut hyvä jopa? Se on se meijä.
Tästä meidän oikein antaa heittää nyt jo tässä näin. Me päästetään ne ohi. Joo. Avatkaa vaan! Taas vähän nyt. Ei ihan tarkalleen. Vähän oikealla korista täältä. Arina. Joo. Mm. Ymmärrettävää. Katsellaan nyt on. Ai nyt mä oon vahvasti sitä mieltä, että kuuluu kilinää kyllä. Ja oliko se mikä meni portista läpi vai? Ei kun se mikä. Ei kuulunut kilinää, mutta tuli pieru. Aina runataan, mitä vittuu. Pat. Joo. Täysin ymmärrettävä. Mitä se kyllä? Joo, mutta sehän on nostolla se. No mä yritän vähän molempia. Layupia, tai eagleja ja kaikkea. No. Layup, eagle. Layupia ja eagleja ja mitä noit nyt on? Taksimilla siihen. Pomppi pikkuisen tänne. Sittenkö meiltä... Joo. Toi Ryu Gibson ja muu. Mä ajattelin täältä, että... Tossa on korja, niin tonne pitää astua. Mukava. Terve kori täällä, Mika. Ei ollut. Lähellä se on. On se. Lähellä. Aloitetaan sitten kans Drew Gibsoni. Ottakaa. Vähän vaan kovempaa se susille. Hei. Ihan paska. Ihan paska. Ehkä vähän lyhyempää. Me otetaan. Tää me otetaan. Tää on nosto. Meniköhän se mulla tosiaan sit. No niin, komeeta. Nosto. Sen siitä saa, kun menee väärälle vuodella. Niin. Tonk. No niin, se on siis. Se kuulostaa multa. Sä oot, minkä värinen sulla? Kyllä. Tää on rossaa ringi. Mun mielestä sulla on tässä... Pystyykö vähän 18 sanottamaan? Varmasti. Joo, se on se minkä mä heitin. Oh. Joo, yksi on hukas, yksi on täällä. Joo, se on täällä, mutta... Toinen... Musta tuntuu, että sulla jäi vähän noihin... Tähän, siis jompaa kumpaa noista pikkumännyistä. Heitetä silloin, mä heitetään sinne kiekkoon. Joo. Juu. Tästä jos leikkaa noin pois. En leikkaa. Toihan on siinä pikku previewissä, mikä näkyy tukas. Kummasta heitätte? Täältä. Ah, sieltä. Eikö me täältä heitetä? Juu, heitetään. Come on! Älä ota! En ajatellut. Joo, ei käynyt mielessäkään. Mulla on tavallaan maran vaan ainakin. Hetkinen, mitäs täältä pääsee? Oh.
siellä päinkin. Sitten mä olin tuossa Ultriumissa oli aika hyvä suora. Joo, basic. No ei se olisi jäänyt, ellei mä olisi sanonut silloin heti alkuun, että älä ota vielä. Eilä mulla sieltä yksi, niin mä en kähli koko pussi. Kiitän. Ui, seuraavaksi haluat kai yhden riisenestäni. Ei se ollut kiekkoa kädessä. Mutta sitten hyljää. Ei mun ois tarvinnut putkeria. Ei näy kamerassa, kun oli toisesta kulmasta. Helppo peli. Kyllä. Helppo hetkone. 3, 4, 5, 6. Ei tehnyt edes tiukkaa. Laskitko sä nyt kummankin meidän heitot vai vaan toisen? Toisen vaan, siis kakkonenhan me otettiin oikeesti. No siis, kato, pitää noille antaa jotain onnistumisen tunteita noille muillekin. Kakkonen. Eli kutonen vai? Joo. Me lähti kato kolmonen lähti dropparilta, nelonen lähäri, vitonen ne putit ohi. Kävelee 10 metriä eteenpäin, niin se näkyy siellä etuvasemmalla. Mä heitin jo yhdellä midarilla. Onko se vakaa? No, tuntui se vakaammalta kuin midari. Heitän kaksi ja vasemmalle mennään. Jos on protomidari. All for frisbee dynamite. Ehdotetaan, ei tule. Kyllähän se voi pistää, kun se Raimondi on tuolla. Terävällä tuli noinen mitalla. Se on paljon korkeammalla rimmiä. Eikö sen pitänyt vielä peidata tuonne vasemmalle? Eikö se korjaa vähän sitä? Aika paljon vakaa. Kyllä muu haluu ne harjaa täällä. Joo, liukala. Olkaa hyvä. Aika nätti. Vähän lyhyt. Aika. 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 On se kyllä ringissä. On se 1,5 metriä. Joo. Vähän matalta. Se on kipillä siinä. On hyvä. Onko takaa sinne veli? No, en mä sitten tällä hetkellä. Heitä nyt. Heitä nyt mun. Mukilla on kuitenkin. Totta kai. Näyttää siltä. Mä rupian kanssa pelaan tätä. Pojalla on mitään palkinnot. Mitä on palkinnot? No, niin. Ja toiset tietää, kun pelaa niin tosissaan. Jahas, sit kohta sitten. Kohta sitten varmistellaan, että olihan se merkattu ja onhan se PDGA hyväksytty. Mulla on tämä stämppi tässä merkkää. Kyllä se varmaan. On se meidän vuoro. Lauri. Voi kokeilla. Noi. Kops. Vois olla sisään. Näin. Olipa matala. Kops. On se kyllä vakaa. Ei tuo niin vakaa ollut kuitenkaan. No, oliko? Oliko mulla vähän vakaampi? Saattaa olla vähän.
Oho. Paikallislinja, mitä? Paikallislinja. Sieltä menee. Putilla. Putilla on. Ehkä vähän lipsahti. Se oli vähän heikko. Ai. Vähän. Vittu, kun siellä naissataan ensin ja sitten sen jälkeen vielä manataan. Double nice. Niin. Hyvä heitto, älä osu. Joo. Hyvä heitto, älä osu. Naks. Osu ainakin johonkin. Noin paljon mennään. Sain tuolla aika lähellä koria. Tuossa on toinen. Katotaan. Mä oon joku sininen, mutta tuota... Se voi olla munkin. Täällä on varmaan mun sininen. Arilla ei oo sinistä. Meni on, vähän liian pitkäksi tämä mun. Siis jos on ihan kori juuressa, niin... Ei kun mulla onkin pinkki, anteeksi. On meidän peli. En vielä. Eikö jaa? No sitten jos... Ah, niin juu. Riippuu. Onko se tuolla, Ari? Tuolla? Joo. Ai, kato tuolla, joo. Joo, löytyy. On se varmaan meidän peli. On. Missä mun putteri on? Voiko ne lähettää antsaputtia? Mene! Tää on tää mun kirous, kato kun on niin kova lanttu, että menee aina vähintään kympin pitkäksi. Huomenna sitten. Vähän lähti liitään. Joo. Joo. On mennyt. Ei merkata rankkua. Ai niin joo, aita merkkas. No ei, sori. Sama, se on molemmat yrittää sisään vaan. Joo. Pojat olivat potkimassa käpyä. Hyvä leijappi. Vähän hankala, kun noi oksat tossa. Tarpeeksi, mutta kun mulle lähetti mulle sen pyntin. Joo. Mitä sä äsken tehtiin? Joo. Mä mietin, että mitä mä lahitoisin. En löytänyt vielä. Se löytyy. Tämä on meidän. Ostatko sä tuosta? Onks tää meni? Oh. 100 rossaa ringi. Thank you. Thank you. Thank you. Oi kun hetken aikaa pystyi kahdella sormalla pitämään. Joo. Ai niin joo, täällä oli tämmönenkin väylä. Rata tuli tänne ja tehtiin 2 vuotta myöhässä sen takia, että mun suosittu... Onkohan noin Konradia varten laitettu noin rappuset tuohon? Koska ne halus helppokulkuisen ja perheystävällisen verran. Sillä se lukikin äsken alun perin. Niin tää kivikko, että... Siinä lukee, että käy jo tuolla
Juu, niin vissi. Nää on varmaan Konradia varten nää rappuset tässä. Joo, se tulee tuolta noin. Se on kai mei. Mitä mä kuulokset? Tämä on vatik paar. Ari edelleen. Kaikkia meikä kaksi. Terveen pakka kaksi. Osu. Okei. Platinium. Marloni. Joo. Kops. Ei. Ei. Mistähän mukille? Pelataanko vastilla? Se voisi tähän olla hyvä. Sillä mä ainakin heitän. Pelataan vastilla. Mä heitän mutantilla. Mä pelaan semmosen safety foren tonne oikealle, mistä mä lähestyn. Se voitaan oikein vastilla mukille. No mä en kyllä ihan muista, missä korja, mutta tuolla, eesäpäin. Kohta se nähdä. Ja missä se on? Suoraan. Ei ollut tietenkin tuo ihan noin paljon. No ei se ihan noin alivakaan. Ei näköjään. Joo, se kikkasi aika pahasti. Näkyyhän se tosta toi korjaa. Eikö niin näkyy? Se on komea. Joo. OG mutantti fasti. Siis se oli se fasti, millä mä heitin, niin se oli semmonen vakaa fasti. Joo. Molemmat heitettä. Yhtä paljon. Se on, kato, distance kiekko, niin pitää olla vakautta. Ei se mitään, on se silti parempi kuin mun. Onko se meijä? Joo, varma. Onko? Tuolla. Niin missä? Tuolla. Onko se Elina ja Arin peli vai? Joo. Tuolla kolos. Ei tästä varmaan minkä sun aika. Mitä sitten jäi? Mä en hoksanut, sä otat vauhtia. En mä vauhtia jota. Kyllä se oli tossa. Saisko tästä? Hysse, mä näen mun. Niin no, kun mä mietin, että Fore Antsa vai Hysse. Mä en osaa heittää ylöspäin. Tää on mun ainoa weakness. No. Kyllä. Niin. Näyttävää mä hainkin aina. Kyllä. Skippi. Ai. Se törmäsi johonkin. Ei. Ei. Se jäi siihen. Se jäi ihan just siihen, mihin se tippui. Taakse. Toinen. Se on vielä markkeri. No, mä olen merkattu sinne.
360 pyörähdyksessä lennättää. Kuka vetää 360? Aita. No toi kiekko teki kyllä yhden 360. Joo. Midaripeli. Anteeksi. Mä koitin silloin. Kuinka paljon se peidaa ja liikaa se peidaa. Täällä on joku Maria Puuro. Siellä on sellainen maalivahtipuukata. Myllyssä. Aiko pari laseria tänne Joensuuhun? Ei, sama puu. Oli ei ollut, oli eri puu. Olympiatason maalivahtipuu, mikä näkyy tuossa oraan. Joo. Joo. Ei siinä tullut kyllä oikealle, niin kuin sanoin. Mutta... No ei juuri. Mut en mä suhoa olisi uskonut muutenkaan. Niin. Ei sillä, että se mitenkään yllättävää on, että sä valehtelet. Ei ehkä summa. Jollekin se voi jäädä läpi. Mitä sä täältä, Lauri, pelata? No siis... Olisiko tommonen fore? Ota fore, jos siinä on. Aika aharas kyllä. Mä pelaan ihan päkkäri. Se saako tuolta? Tuolta semmoinen hirveä ansa muutella. Oho. Ansa muikelon rooli. Voisi sä ehkä saa suunnittua paremmin. Tulee jotakin erikoista. Joo. Putilla. Putilla. Moi Kelroini. Eba oot Samuel varmaan kuin meikä. Varmaan vähän lähempänä. Mä kokeilen suoraan tuosta läpi. Ja pistä täysiin, niin kyllä se menee. Tuolta. Oho. Ai siitä. Sieltä. Sieltä mä mietin, että ihan... alun perin. Siellä on ihan siellä on ihan siisti putti kyllä tuolla. Vähän lipsahti. Tänään on kyllä lipsunut ihan kiitettävästi. Tervo on kantanut. Tervo on vankat olkapäät. On sulla parempi. Joo. No. Joo, joo. Ja sulla on toi pinkki. No niin. Eikö toi? Tää. Okei. Okay. No niin. Ai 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 ai. Niin rupesikö laskea niinku vankilasäännöillä? Tää on ihan paino. Mun puolesta ainakin. Sä saat hyvin kuva. Joo. Anna mennä. Ei. Vähän heitit jo kerran. Tää on se toinen puu. Mikä toi eka sitten on? Kaitsu pelaa vankilasäännöillä. Mitä niin, vankilasäännöt. Se oli varmaan joku deja vu. Joo. Otetaan täällä tosissaan. Panokset kovenee. Panokset kovenee.
Mä näitten vaatteiden alla jo valmiiksi alasti. Munkin vielä yrittää. Mä luotin suhun. Mä mitään yritä, kun toi ennen. Niin, pistät sisään vaan. Do or do not, there is no try. Sano se vihreä vanha mummo siinä Star Trekissä. Aha, niin se. Niin. Se melkein. Ai. Lasketaanko se? Melkein. Miettinyt sanoa, että mä en sit ottanut putterin käteen, toi. Täällä oli jo, kato, hiipasimella. 100 prossaa ringi. Kyllä. Mä täytyy vaihtaa punaisiin. Enää 11 päivää, kun pääsen sanoa noin, niin sit on mennyt hyvin. Eli Pilkala, kolme, kaikki muille neljä. Ei Pirkkalas paljon väkeä, jos oltiin tunti väärällä, eikä tullut ketään. Siis me pelattiin kolmella. Joo, meillä tuli kolmella. Ah, okei. Okay. Eikö me kakkosella? Kakkosella, joo. Karppi jatkaa boksissa. Sitten Leka ja Lauri. Täällä on aika hyvä tämmönen Divo etuutettu. Yks melkein kaikille. Niin, mä en tiedä muistiko aita, kun merkata sitä harjoitusheittoa. Aha, no niin. Se on mun spesialiteetti. Joo. Nyt on hollari taku. Taku, no niin. Katsotaas. Tää on itse asiassa vaikea kyllä, kun tää on näin lyhyt. Meipä polville ja kato miltä se näyttää siitä. Niin, totta. Noppitieto. Ennen kuin tässä oli noita portaita. Tässä meni lankku tästä päältä, me palattiin aina triplamandoon. Tämä oli hauskaa. Siinä oppi se matala heito, kun tässä pitää heittää aika matalaa vielä palkissa. Voi veljet, mitä tähän heittää? Täytyy katella ja ottaa selkoa. Olispa mulla kai jotain muuta kuin puree, mitä heittää. Pari jokeria myyksiä. Kato. No siellä on. Joo. Lähet. Täällä on kyllä vastusta. Ehkä tähän liikaa. Kokeis. Skipi. Siitä. Uuko. Ei jää kaukana. Tiedot. Tulee. Oh. Jännän äärellä. Vähän ulos. Linja oli oikein. Joo. Nyt mä voin kokeilla tätä uutta kiekkoa. Ei mä en tiedä. Ei sitä välttämättä näy muuten, mutta... Hopp! Timber! Kun mä nostin tuota kameraa. Oli hyvä. Se on varmaan tei. Siis pitäähän täysiä heittää. Eikä se muuten tuonne asti mene. Kattokaa, jos monta kertaa katso heittää. Pitää olla tarkkana. Tapailee menee, että pääsee tuon rappuseen yli tästä. Jäi. Aha, tiltti.
vaan ne tiltas. Vähän äijät on ihan tiltas. Anna mennä vaan. Mulla oli vähän samat fiilikset tuossa, kun mä heitin tuohon seuraavaan puuhun. On hyvä. Kome. Loistava. Kyllä. Nyt voi hakea. Hyvällä omalla tunnolla. Ei ole takuut. Mä en anna ikinä takuut. Millekään. Sano eilenkin, kun mä niitä videoit sinne linkkasin, että en vastaa mistään enkä puhelimeen. Tämä on niitä hienosti nimettyjä videoita. Kyllä. Ei kai se ole kuin sisään vaan. Tai sitten tuohon puuhun. Se on toinen. Kuinka moni saa heittää rappusin? Ei näkyä yhtään. Jätetäänkö mun? Juu. Mä veikkaan, että se on parempi. Vierse, tiltti, purtta. Mikä? Purtta. Purtta? Tuossa on matala spartta, purtta. Joo, joo. Tuolla vasemmalla. Kyllä. Sillä on tilttikin. Kiitos. Up yours. Aha, sieltä pelattiin. Ei mennyt edes sisään. Ei edes sisään. Se oli kaitsu, kun heitti. Se oli kaitsu, kun heitti. Kaitsu sattui vahingossa lentellä kameran puolella. Sä et vaan nähnyt, se heitti sellaisen forehyssen sieltä. Aa, joo. Sitä haettiin niinku vanha putteri päkistä vielä takaisin tämmösen pitkään puttiin. Vähän joutu. Sitä retriever-tikulla silmää, joka vanhoja muistelee. Mä jätin Basic Spartat autoa, ettei voi vaihtaa kesken kierroksen. Sama. Mä otan varmaan Basic Starin tämmöseen pitkään putti. Se voisi olla kyllä kova. Alivakaampi. Paljonko grammoa? 156. Ei. Se on fiilikseltään lähempänä tätä kiekkoa. Joo. Kaitsun kiekko. Oi, oi. Katti, kuinka pitkä sieltä. Mä en ottaa pois niitä. Se on siellä puitten välissä, jossa on 7 suurin. Tää puolesta tuolta täällä lailla. Jaa, meni se vähän pidemmin. Tuolla on joku valkoinen. Tuo valkoinen on mun. Ota se tuossa niin, katsotaan. Kyllä se varmaan on lähempänä. Oho. On se. Jaha, harjoitusheitto taas. Rankkua. Ei saa vaihtaa enää markkeria. Te pelasitte kiekon takaa. Hei, eikä potkita niitä käpyjä siellä. Sä voit antaa mulle varoituksen häirinnästä. Mä nyt tehdään sitten kuitenkin. Sä voit olla. Musta tuntuu, että sellaista tarvitaan pikkuhiljaa. 3-5. Ei. Tykkääkö vähän kiusaa? Kun sä heität auttiin tai sinne hazardille ja sitten sä heität uudestaan samalta paikalta, niin saatko sitten vaihtaa
ottaa sen kiekon ja merkata sen. Mutta siis kun sääntöhän siinä on kai, että se on niin uudelleen samalta heittopaikalta, niin silloinhan sä et voi merkata. Jos sä heittäisit niin kuin OB:lle, vaan tavallaan kaupun kanssa toinen heitto, niin silloin sä voi merkata. Silloin selviää siitä, että merkkoa sen ensimmäisen. Kyllä. Nyt on heistä semmoinen parin elkku, että se kaartaa tuonne ylämäkeen vasemmalla. Hetkinen. No katsontalolta joskus aikanaan pari kolmosen, niin jos avaa siellä vanhalla koripaikalla, niin se olisi viitis. Okei. Okay. Kaikki muut otti kakkosen, paitsi me otettiin kolme. 90 metrin hyssä tuosta vaan tuonne käppiin. Joo. Hei, se on tähän aika hyvä. Mitä, mekö mukaan hävittiin? Kyllä. Vaikka on niin hyvä tapaus. Ei, nyt on ollut kyllä semmoista, että heitelty uusia kiekkoja. Jatko sitä heittoa? Semmoinen. Se oli aika hyvän näköinen. En tiedä yhtä. Vähän pidemmälle saa tommosen samanlaisen, jos kyllä ihan kuuluu. Niin niitä respektörkejä, mistä sen lyderi kalasti. Kyllä mä sen nyt takia näitä, mutta mä en vaan kerennyt testata. Kyllä. Hieno. Hyvä on. Tää on vaan helmi väri. Onko se meidän voi? Mä voin näyttää sun linjan, niin tai ota sen tän kyllä pelaamaan. Oo, mutta mä en muista, onko tämä muuttunut. Mä näytän näin, tonne noin. Oh, tää on hei. Täällä on muita. Oho. Se oli hyvä. Joo, heitä tonne. Näytit linjan. Ehkä sinne. Jes, linja näytet. Paljon sänkään tonne. No joo. Joo, tää niinku lekeltä väylä. Ei sillä laittaa kyllä se heitä, mutta vähän paremmin tuli sen. Mennäänkö raseeri pitkäksi? No, riippuu kuka heittää. Lyhyt kurvi väylä. Se on semmosen hyvän liidon siihen. Tuonneko? Joo, joo. Vähän meni sisäkurvista taas. Vahvaa lipsuu koko ajan. Hetkinen. Tulee vielä takaisin. Löytyy. Hyvä. Nyt pistetään tämmönen metsänvihreä liikkeelle. Sykköspesiaali. Toi jää ihan selkeästi johonkin puuhun. Mani. No ei. Se on aika vakaa. Mikä kiekko se oli? Slide. No. Sä katterit mun linjaa. Vähän sisältä. Piti olla semmonen erittäin sviippaava, mutta... Siis, mä oon heittämässä omaa rataenkkaa, että... Vähän paremmin taas. Niin. Vaihan kerralla. Häp! Paaripelilläkö ei tullut voittua? Ei, mä en koskaan sattunut tänne tule. Oliko se sun? Mä oon tossa jossain vähän tiukkana, otas mä käyn kattomassa. Saiko nostit suorilta? Joo. Mä oon täällä. Joo. Se hei.
Jaa. Pitäisikö muistaa juua välillä? Ei hemmetti. 36, 37. 4:15. Noin 4:20 niin lähtee. Anna mennä. Aika hyvällä paikalla. Joo. Siit vaan pikku hyssee. Ui. Thank you. Eikö? No joo. Me ollaan kyllä tuolla näköjään. Pelaa vaan. Joo, aika hyvä se. Jäi siihen nyt vähän vielä putattavaa, mutta juu. Tietysti onhan meillä vaihtoehto neppaa vaan väylää sit kori lepaa. Jos niinku varmaa tylsää haluaa. Niin. Lähettiinkö me pelaan tylsää? On tuolla joku laukku tuon suoraan ajassa. Tuolla pois. Onko jotain ajatusta? Siis jos heittää koteloa, niin siitä saa parempaa tulosta. On kuullut. Mahtuuko täältä puolta pelaa? Ei tätä oikein mahu. Sarkasmillekaan löydetty. Mä pelaan tuolta. Mä kokeen. Metsästä. Tuossa oli puitten välillä semmonen pikkusen reilu kieko, mutta ei se ihan osunut siihen. Täällä yritetään tappaa vastustajia. No, mutta me olemme peliä, että pelataan väylällä. No siis periaatteessa, niin kuin kynärijätkänä, niin mä ymmärrän ton täysin, että vihut tapetaan. No. Joo, pelaava. Ei se huijaa. Ei tietenkään. Ei se pelaa tosissaan. Ei, eikä heitä toisia heitä. Jotain pakkii tuolla hirveesti. Ei tuolla. Kaikki yrittää kaitsua täällä. Täysin ymmärrettävä. Missä se oli se? Varnelonen. Mikä? Tos vähän matkaa eteenpäin oikeassa reunassa. Osui johonkin puuhun siihen. Kyllä. Hieno. No on meikä. Tuli meikän hieno lähäri.
Se on se pinkki oma. Ei se se ole. Jaa, Hans. Ei. Mulla oli... No niin. Tossa olisi yksi väli, mistä voi veivaa. Tai sitten... Niin toi, tosta pääsee väkkärille. Tietty, mutta... Joo, tuossa on nyt jo paljon enempi väliä. Pääsee jo yrittämään. Niin. Ei jos blise tarpeeksi ylivaka. On niin kauhea lapane. Kyllä. Joo. Kyllä. Todella nätti. Niin se on piilottu. Siellä se on ilmeisesti. Siinä. Siinä on pari käpyä. Mikä tuo on? Tule. Ai sä otit tähän. Ihan sikapienestä riivuusta tommonen pongas. Se on hyvä. Oli kyllä vähän tommonen safety, mutta... Mulla tuli rollerilla takaisin enemmän kuin pitäis meni eteenpäin. Kyllä vaan. Kauhea flipperi tää kiekko. Se on tossa vähän vielä eteenpäin. Täydellinen on se kiinnätys. Jai. Oi Tero, minkä teit? Ihanaa, kun pääsee puttaan. Kyllä. Kyllä. Keskelle pönttöä. Ei varmaan tarvinnut ottaa. Annetta on ihan pystys. Onko Manto suoritettu? Jaa, harjoitusheitto. Alle 5 metriä. Mä väitän, että oli 6 metriä. Osu ketjuihin. Tai ketjuun. Yes. Kyllä. Mutta saan nyt kuperit varmaan lähärin. Reppu selässä, ei ikinä mene. Katriina Allen tuosta pitää mennä. Tätä prossaa ringissä, ne ei niin jättä. Niin joo. Ei oo niin justiis. Ajattelin vaan, että annetaan kaverinkin väliin. Joo. Se on, kato, kun sä oot laittanut kaikki sitä 100 pinnaa, niin... Olihan tuo vakuuttava näkö, tuo hysseputte äsken. Oli.